Hei, tervetuloa SeniorSurfin opetusvideoon. Tässä videossa opit, miten siirryt sovelluksesta toiseen ja suljet sovelluksia käyttämällä puhelimen alareunan painikkeita. Nyt meillä on auki 4 sovellusta: selain, kamera, YouTube ja puhelin. Vaihdetaan nyt sovelluksesta toiseen sovellukseen. Painetaan alareunassa 3 vaakaviivaa, eli viimeisimmät sovellukset painiketta. Näin. Näet kaikki avoinna olevat sovellukset. Jos sovelluksia on useita, voit selata niitä siirtymällä sovelluksista sormella vasemmalta oikealle ja päinvastoin liikuttamalla. Napsauta sovellusta, johon haluat siirtyä. Sovellus aukeaa. Jos haluat sulkea sovelluksen, avaa jälleen viimeisimmät sovellukset 3 viivan kautta. Valitse sovellus, jonka haluat sulkea, tässä tapauksessa puhelin, ja pyyhkäise sovellusta ylöspäin ruudulta. Näin se sulkeutuu. Voit sulkea yhden tai kaikki sovellukset samalla tavalla. Painamalla sulje kaikki näppäintä. Sovelluksia ei kuitenkaan nykyisessä puhelimessa tarvitse sulkea, vaan ne voidaan jättää auki. Kotipainike vie sinut takaisin aloitusnäyttöön. Painike näkyy keskellä alareunaa. Takaisin painike. Avataan selain. Takaisin painike vie sinut edelliselle sivulle sovelluksessa tai sulkee valikon. Katsotaan tätä tässä selaimessa. Painetaan selaimesta ja nyt siirrytään edelliselle sivulle. Takaisin, koti ja viimeisimmät sovellukset painikkeella liikut helposti sovellusten välillä. Tämä vaatii kuitenkin hieman harjoittelua. Kiitos, kun katsoit tämän videon.